Video on tehty kaupallisessa yhteistyössä Jukka Lepikön kanssa. Tällä kertaa meillä on täällä vieras. Katsotaan ihan kohta, että mitä hän on mieltä markkinoista. Tervetuloa taas Traders Clubin pariin. Täällä minä, Jukka ja Jarmo Freeman keskustellaan markkinoista ja siitä, että miten me saadaan susta parempi treidaaja. Ja Jarmo, sä itse äsken tituleerasit markkinaspekulantiksi, niin haluatko kertoa vähän itsestäsi, että minkä tyypin sijoittaja sä oot? No käytännössä ensinnäkin mä oon ehkä enemmän fundasijoittaja kuin treidaaja. Että mä yritän saada käsityksen isosta makrosta siitä, että mihin ollaan menossa ja miten se sitten vaikuttaa markkinoihin. Mutta sitten toisaalta en ole mikään hirveän tuloslaskelmien läpikäyjä. Että mulla saattaa olla niinku isompi ajuri esimerkiksi niille asioille, mistä me tänään puhutaan, se, että miten mä arvelen esimerkiksi makrotalouden siirtyvän jostain vaiheesta A vaiheeseen B. Syklisiä aloja, jotka on niinku ihan kuopassa ja milloin ne alkaa kääntyä, tämän tyyppisiä asioita. Ja toi markkinaspekulantti tarkoittaa tässä sitä, että mä en ole minkään niin kuin perinteisen koulukunnan sijoittaja, enkä siltä taustaltakaan, että mä olen liikuntatieteen ihminen. Ja sehän on hieno tausta, kun ajattelee vaan pohkeella, niin se sopii tällaiselle yksinkertaiselle alalle. Ja tavallaan sen lisäksi, että mä ajattelen makroa, niin mä ajattelen kuitenkin kaikkia aikaikkunoita. Eli mä voin tehdä intradayta, mutta se ei ole mikään sellainen, että se niin kuin tulee automaattisesti, vaan se tulee, jos markkina sanoo. Ja sitten mulle on hyvin tyypillistä, että mä teen osapositioilla swingejä. Eli mulla on koreapositiot, jotka mä pidän. Ja sitten jos mä uskon johonkin vaikka golariin, josta tullaan jotain puhun tänään, niin mä saatan sitten sillä käydä kauppaa käytännössä koko ajan. Monta kauppaa viikossa, mutta niin, että esimerkiksi 10% maksimissaan liikkuu. Joo, ja tässä tosiaan näkyykin muutamassa kuvan kauppauksessa, mitä Twitteristä nappasin, että esimerkkejä siitä, että kuinka teet kauppaa. Tässä on vähän niin kuin pidempään timeframeen. 1 kuukauden aikana näkee, että selkeästi niin kuin aktiivisesti teet monena päivänä myyntejä, ostoja näihin firmoihin, mitä seuraat, mutta sitten myös päivän sisällä saattaa tulla useampia treidejä. Et siinä mielessä, vaikka ehkä niin kuin olet enemmän niin kuin fundapuolen sijoittaja, niin kuitenkin todella aktiivista kaupankäyntiä harrastat. Joo, ja tavallaan täytyy muistaa, että mä olen sitä sarjaa ihminen, että älkää tehkö tätä kotona. Eli että mä otan riskiä, mä käytän vipua, mä teen kaikkea, eli mä joudun seuraamaan siis likviditeettiä, että se ei mene pahaksi, kaikkea tällaista. Että esimerkiksi noissa, kun mä käyn kauppaa, niin mulla on jo barrikilla sellainen niin kuin perstuntuma näkemys, että se on nyt liian halpa. Mutta se pieni positio-osuus, sanotaan nyt vaikka 15%, niin mä myyn se ulos suhteellisen rennosti, koska mulla on jo korea-positio. Eli mä otan vaan pientä siivua leivän päälle, jolle mä saan sitten vähän parempaa rokiforttia siihen, ettei vaan pelkästään peruselämiä. Ja sitten vastaavasti taas niin kuin intradayssa, niin tuollaiset hyvin volatiilit, niin kuin Scorpio Tankers, niin siinä on sama asia käytännössä intradayssakin. Eihän mä yhtään tiedä, missä tänne mennään. En mä katso mitään edes teknisiä käyriä. Mutta mä vaan niin kun perusnäkemys on se, että se on liian halpa ja usein se sitten korjaa päivän aikaa. Joo, mielenkiintoista. Jos mennään vielä vähän taaksepäin sun historiassa, kerroit, että sulla on toinen ala ja ammatti, mistä olet sitten siirtynyt tähän sijoittamiseen nykypäivänä, niin miten toi sun sijoittajanura lähti liikenteeseen ja miten siitä on tullut sitten näin aktiivista tässä vuosien varrella? Joo, eli olin siis kuntosaliyrittäjä kauan, 20 vuotta ja siis erittäin monelle, jotka lähtee pääomamarkkinoille toimimaan, niin jostain sitä pääomaa pitää saada. Eli myyntikauppa oli hyvät ostajat ja sitten tehtiin myyntikauppa, mikä ei ole mikään euromääräisesti aivan valtava, mutta siis ihan sellainen, jolla saa niin kuin lähtökohta pääoman. Mä olin jo siis sijoittanut ennen sitä. Eli firma omisti jotakin rahastoja tai vastaavia, esimerkiksi Intia ja tällaista. Ja olin siis seurannut myös emerging marketsia ja pieni mittakaavaisesti sitten muuta. Mutta vasta sitten tietenkin, kun tuli pääomaa, niin enemmän ja se ajankohta sattuu olemaan 2008, kun mä myin. Kaikki tietää, miten markkinoilla kävi silloin. Ja silloin mä rupesin ajattelemaan niin, että mulla on ollut koko ajan 20 vuotta suurempi riski yksityisyrittäjänä kuin että mä oon markkinoilla. Mikä varmaan siis markkinatausta, että olin ollut itse markkinoilla oman osakeyhtiön kautta myynyt kuntosalipalveluja, joka on aika Shakin Stevens alavälillä. Niin sitten ajattelin, että
herra Jumala, kai mä nyt voin pistää johonkin metsoon, kun se romahtaa 80%, niin osa rahoista. Tyhmyksenä tietenkin myin, koska mulla olisi nytkin metsossa varmaan 100 tonnia pelkästään, koska se maksoi 8 rahaa silloin. Ja vastaavia oli monia, mutta siis menin asteittain markkinoille ja oli sellainen hillitön onni vielä, että siis suurin piirtein 2009 pohjan tienoilla olin all-markkinoilla. Ja se oli tietysti hyvä alku, mutta kyllä sitten oppikoulu joutui maksaa muutaman vuoden päästä, kun tuli eurokriisi. Sitten tuli turpaa ja nyt tukka lähti. Ei se tää näin kovaa. Joo, kyllä se vähän täältä lähtee. Millä markkinoilla teet kauppaa ylipäätänsä ja onko sekin kehittynyt tässä vuosien varrella, että oletko lähtenyt enemmän Suomesta just liikenteeseen ja sitten siirtynyt enemmän tuonne niin kuin, ulkomaisille markkinoille, koska miten sua seuraa, niin eniten ehkä kuitenkin operoit nykyään tuolla jenkkipörssin puolella. Joo, että se on varmaan semmoinen evoluutio, mä luulen aika monella ollut se. Että tavallaan on tapahtunut siirtymänä, johon on vaikea sanoa, mikä se yksittäinen syy on. Nythän tietenkin on se, että mä oon koko ajan uskonut, että dollari on tulevaa vahvistumaan suhteellisesti euroon, mikä on ollut tänä vuonna yksi parhaita assetteja. Että jos on omistanut mitään vaan dollareissa, niin se on, eikö se ole kymmenkunta pinnaa? Joo, yli 10 pinnaa taitaa olla euro heikentynyt dollarin vastaan, mikä tarkoittaa sitä, että vaikka jos me katsotaan noita jenkkien kurssikäyriä, niin vaikka indeksit on tullut alaspäin, niin euroissa jenkkeihin sijoittanut ei ole hävinnyt yhtään niin paljon kuin mitä se tuolta kurssikäyristä näyttää. Siis vaikka siirrytään tuohon SP15 kurssikäyrälle, niin tuohon kun kääntäisi sen vielä euroina laskettuna tuoton, niin ei enää hirveästi puhuta tuolta all-time high lukemista kuitenkaan. Et siinä mielessä niin kun se valuuttakurssi on ollut eurosijoittajan puolella tänä vuonna, kun puhutaan noista jenkkisijoituksista. Joo. Ja sitten tavallaan täytyy vielä muistaa tuosta sivukaneettina, että sehän on siis tunnettua, että Suomen pörssissä ei vaan ole toimialoja. Että siis jos kiinnostaa joku toimialat, vaikka kaivostoiminta tai tankkerit tai tällaiset, mitä mä niin kuin selaan päivästä toiseen, niin aika huonosti löytyy. Joo, tosiaan mennään noihin yksittäisiin toimialoihin vielä myöhemmin, jotka on tosi mielenkiintoisia ja semmoisia, mistä niin kuin me ei tiedetä mitään. Sen takia meillä on täällä ammattimiesiä asiantuntijuutta, jotta voidaan mennä semmoisiinkin aihepiireihin, mistä ei itse niin paljon tiedetä. Mutta puhutaan eka pikkasen tästä niin kuin yleisestä markkinanäkemyksestä ja siitä, mitä tänä vuonna markkinoilla on tapahtunut ja ehkä nimenomaan sitä makrosta, mitä sä seuraat kanssa tarkasti. Niin jos mietitään nyt tätä kurssikehitystä tänä vuonna, ollaan nähty tosi vahvaa laskua eikä tuolla indekseissä nyt viimeisen 1,5 kuukauden aikana tosi vahvaa nousua, niin mikä on sun oma markkinanäkemys, koska tästä on nyt niin kuin hyvin erilaisia näkemyksiä. Täällä viime viikolla Wall Street Journalissa julistettiin, että uusi härkämarkkina on alkanut, kun ollaan noustu nyt toi 20% tuota pohjista, ja sitten on tosi toisenlaisiakin näkemyksiä, kuten Michael J. Burrylla vaikka, joka justiinsa saatiin tietää, että on myynyt koko rahastonsa kaikki osakeomistukset yhtä positioon lukuun ottamatta, ja hänen näkemys on selkeästi se, että nyt ollaan niin kuin karhumarkkinarallissa, josta käännytään taas alaspäin. Mikä on sun näkemys tähän tilanteeseen tällä hetkellä? Jos mä katson mun salkkuun, niin mun näkemys on se, että välitöntä riskiä ei ole. Eli mä oon vivulla yli 100% osakkeissa. Mutta nyt pitää muistaa, että jos mä oon yli 100% osakkeissa, se ei tarkoita indeksejä. Se on hyvin, hyvin eri asia kuin indeksit. Että, mä olin siis yli 100% osakkeissa koko kevään ja mun salkku nousi ehkä 40-50 pinnaa, kun indeksi meni alas 30 pinnaa. Eli se on eri asia. Eli jos joskus pääsee sen syklin aallolle, niin se syklin aalto voi mennä täysin eri suuntaan. Mutta se on sitten haasteellista. Joskus se onnistuu, joskus ei. Eli perusasia tässä on mun mielestä se, mitä mun mielestä, mä en ymmärrä ihan, miksi noustaan noin paljon. Koska olennaisin driveri on ollut se, että raha on tai ei ole osakkeissa. Ja keskuspankki ei ole edes kunnolla aloittanut quantitative tightening. Siitä vasta puhutaan. Koronostot on aloitettu, niitä ei varmasti lopeteta näillä näkymin. Ja auta armiassa, jos tulee yhtään huonoja inflaatiolukuja. Nyt tuli hirveä ralli sen takia, että luku oli järkyttävä, mutta se oli hiukan pienempi kuin pelättiin. Ja se käytännössä, niin kuin, mä tavallaan ymmärrän sen niin kuin psykologisesti, tämmöinen FOMO-ajattelu, mutta mun on vaikea ymmärtää, että tämä jatkuisi perinteisenä bull-markkinana ennen kuin saadaan selvyys, kuinka paljon rahaa otetaan pois boolista, kuinka paljon korot nousee ja mihin asti inflaatio taatusti alkaa kääntyä alas. Et jos nämä 3 asiaa selviää, niin sitten voi julistaa
karhumarkkinalla päättyneeksi vasta mun mielestä. Eli mä veikkasinkin tuossa Twitterissä, niin kuin mikä äsken sulla oli tuo slaidi, että niin kuin erittäin suuri todennäköisyys on, että me testataan ne pohjat, missä oltiin. Tavalla tai toisella. Eli käytännössä nyt taas nimenomaan sen karhumarkkinan ralli vaan, ja me nähtäisiin sitten vielä laskevia kursseja. Sanoisitko, että tämän vuoden aikana vielä vai seuraavan vuoden aikana? No siis mä pelkään käytännössä sitä, että ruvetaan näkemään, että tulee quantitative tightening, että raha on vähemmän boolissa. Sitten ruvetaan huomaan, että inflaatio ei ollutkaan transitori, saattaa hiukan laskea, ja samaan aikaan Euroopan energiakriisi rupeaa pikkuhiljaa muhia. Sota jatkuu, Kiinassa on omat ongelmat, siellä tulee huonoa dataa, me ei tarvita kuin vähän huonoa jenkkidataa ja se säikähdys. Siis mä en sano, että näin käy, mähän on osakkeessa yli 100%, mutta mä myyn koko ajan osakepainoa pienemmäksi ja nostan suojausastetta koko ajan ylemmäs. Joo, tässä ollaan kyllä aika mielenkiintoisessa tilanteessa, että tosiaankin tällä hetkellä, jos katsoo sitä uutisvirtaa, mitä nähdään, niin monet talouden indikaattorit, kuluttajaluottamukset ja muut on niin pohjamudissa, että tuntuu siltä, että miten tästä tilanteesta päästään ainakaan nopeasti niin kuin uuteen nousuun. Että tuntuu, että ollaan painumassa yhä syvemmälle sinne kohti taantumaa tai jopa lamaa tai syvää taantumaa, mutta loppupeleissä osakemarkkinahan on, niin kuin ollaan viime vuosina nähty, niin hirveän hyvä diskonttaamaan sitä tulevaisuutta, ennustamaan sitä tulevaisuuden kehitystä. Osakemarkkina katsoo kuitenkin tuonne eteenpäin. Nyt nähdään, että saadaan niin kuin positiivisia yllätyksiä oikeastaan ensimmäistä kertaa pitkään aikaan näistä inflaatioluvuista. Eli ensimmäistä kertaa käännyttiin tosiaan laskuun tuossa vuositason inflaatiossa ja myös noissa viime viikon luvuissa nähtiin, että se lasku oli vielä odotettua nopeampaa. Eli se tosiaankin hidastui se jenkkien inflaatiotahti odotettu 8,7% sijaan 8,5%. Ja jos mustaa viivaa katsoo, niin näkee, että pikkuhiljaa meillä on niin kuin ainakin mahdollisuus siihen, että se inflaatiohuippu olisi tässä ohitettu. Ja se antoi selkeästi niin kuin markkinalle toivon kipinän siitä, että ollaan kääntymässä tilanteeseen, missä keskuspankkien ei tarvitse olla ihan niin aggressiivisia mahdollisesti, kun ne on tähän mennessä ollut. Mutta iso kysymys on nimenomaan se, että kuinka pitkälle niitä korkoja nostetaan. Mikä sun näkemys on tähän keskuspankkien tuleviin toimiin tässä seuraavan vuoden aikana? Mun veikkaus on se, että me tullaan stagflaatio-tilanteeseen. Me tullaan tilanteeseen, missä inflaation niin kuin vuosi versus vuosimuutos ei ole enää noin korkea tietenkään, kun vertailuluvut, basic effect tulee. Ei ole noin korkea luku, mutta asiat ja tavarat ja hyödykkeet on kalliita. Ja samaan aikaan talouskasvu rupeaa piiputtaan erilaisista syistä. Ja ongelma tuossa inflaation näkemyksessä, mikä niin kuin nyt markkina on omaksunut ja siellä on hillitön FOMO menossa ja aurinko paistaa ja taivas on sininen, niin ongelma on mun mielestä siinä, että me ei tiedetä millainen on ensi talvi esimerkiksi Euroopassa. Meillä voi olla 200 taalan öljy seuraavan puolen vuoden aikana, jos tulee enemmän niin kuin disruptiota. Eli Venäjän öljybännihan alkaa, siis meriteitse tuleva vasta joulukuussa ja jalosteilla vasta ensi vuoden alussa. Ja sitäkin niin kuin monet ei yhtään tajua, että siellähän kulkee tankkerit ja näin. Sitten lakkaa tankkereilta esimerkiksi noi vakuutukset, eli siellä kuka kuljettaa, kyllä venäläiset ehkä omat tai sitten jotkut muut tankkerit, mutta ei välttämättä isot maailmanluokan pelaajat, koska eurooppalaiset vakuutusyhtiöt on päävakuuttajat. Ja jos kaasu ja öljy nousee rajusti, niin samaan aikaan me ollaan tilanteessa, missä monien yritysten niin kuin kasvukäyrät ei nouse. Se on se niin kuin mun näkemys. Ja jos tullaan stagflaatioon, niin sitten mitä tekee keskuspankki? Jonkin aikaa se nostaa korkoa, mutta mä en usko, että se tekee volkkareita. Mä en usko, kun on nyt oppinut, miten iso ongelma siitä voi tulla. Ja mun veikkaus on se, miksi mulla on kultafirmoja salkussa, että tulee tällainen samantyyppinen kuin vaikka 40-luvulla, eli käytännössä yield curve control. Eli että sanotaan, että esimerkiksi jenkki 10-vuotinen ei tule nousemaan yli 3%. Tehkää mitä vaan, mutta me ostetaan ne kaikki. Kyllä. Ja silloin tarkoittaa siis tavallaan sitä, että dollari saattaa lähteä alas, koska mikä siinä yhtälössä muuten joustaa kuin dollari. Ja jos dollari lähtee alas, niin silloin hurlum hei kaikki raaka-ainesijoitukset. Joo. Tällä hetkellähän, jos katsotaan markkinahinnoittelua ja sitä, mitä markkina ajattelee inflaatiosta,
niin markkina näkee, että se palautus aika nopeasti tonne alle 3% ja sinne, missä se on nyt ollut käytännössä viimeiset 10 vuotta finanssikriisin jälkeen hyvin matalilla tasoilla. Et jos katsotaan 10-vuotista break-even, eli se hinnoittelee sitä seuraavan 10 vuoden keskimääräistä inflaatiota, niin se on laskenut tosiaankin selkeästi tässä viime kuukausien aikana siitä pienestä pelosta, mikä syntyi tuolla markkinoilla, niin selkeästi alaspäin jo. Eli se on tuo oranssi linja tuossa, joka hinnoittelee, että se keskimääräinen 10 vuoden inflaatio on 2,5% suurin piirtein. Ja tuossa nähdään kanssa toi korrelaatio, mikä tällä on ollut ton öljyn hinnan kehityksen suhteen. Näillä on aika selkeä korrelaatio, ja öljyn hintakin on laskenut sieltä. Se kävi Venäjän hyökkäyksen alettua tuossa $130 suurin piirtein. Nyt se on alle $90, kun tänä päivänä katsotaan. Et sielläkin on ollut aika prosentuaalisesti suuri se hinnan lasku, mikä nyt on tapahtunut, ja eilen tosiaan tehtiin taas uudet Venäjän hyökkäyksen jälkeiset pohjat tuolla öljyn hinnassa. Mutta sun näkemys öljyn suhteen on se, että tässä voidaan selkeästi olla menossa vielä korkeampiin lukemiin. Kaikki, mikä liittyy raaka-aineisiin, niin kaikki on pyhässä yhteydessä tähän supply demand. Eli kysyntä-tarjonta loppuviimein ratkaisee. Ja OPEC, joka on sanonut, että heillä on tämmöinen ja tämmöinen kiintiö, niin monella maalla on ollut vaikeuksia päästä edes siihen kiintiöön nyt. Sitten Jenkki Shale ei ole halunnut investoida, koska siellä on toisella kädellä sanottu, että te olette pahoja poikia ja pilaatte maailmaa, älkää investoiko. Ja nyt niille sanotaan, että oi, rukoilemme, että investoikaa, koska meillä ei ole öljyä tai sitten meillä on kaso kallista. Niin tavallaan tämä disruptio, mikä on tullut tästä, tekee mahdolliseksi sen, että öljy on tiukkaa, ja jos Venäjä vedetään kunnolla alas, että jos Venäjän öljyä oikeasti ei saada niihin maihin, missä on suurimmat kulutukset, ja jos vaikka vielä kävisi niin, että esimerkiksi Kiina tai Intia päättäisi, että nekin rupeaa pikkasen hyljeksi Venäjän öljyä, niin hei, jos talous yhtään elpyy ja me mennään siihen reiluun 100 miljoonaa barreliin päivässä ja ollaankin nyt suurin piirtein siellä, ja 2% siihen lisää, niin mistä tulee tuotanto? Ja jos se tuotanto on tiukkaa, niin me voidaan mennä ihan hyvin 150 vaikka. Enpä sano, että niin menee, mutta siis mä sanon, että se on suurempi mahdollisuus mun mielestä, että se menee sinne, kun se menee vaikka 60. Nyt seuraavan vuoden aikana. Joo, mä oon tosiaan kanssa itse lukenut tuosta öljystä, ja tosiaan kun en itse ole siinä niin kuin fundamenttien puolelta ammattilainen, niin on ollut vaikea muodostaa sitä käsitystä, että voiko se mennä sinne etenkin tässä niin kuin hidastuvassa talouskehityksessä, mutta ilmeisesti nimenomaan tämä tarjonta-kysyntäbalanssi on aika vinoutunut tällä hetkellä edelleenkin, eli kysyntää on kuitenkin, niin kuin, vaikka talous hidastuu, niin enemmän kuin se tarjontaa on, ja siinä on niin kuin drivereita siihen, että se öljyn hinta voisi kääntyä uudestaan nousuun, mikä tietysti näkyy sitten monella tapaa oikeastaan niin kuin kaikessa, mitä tehdään, että niin kuin näkyy, niin öljyn hinnalla ja inflaatiolla on yleensä aika selkeä korrelaatio ollut historiassa. Niin, ja sitten taas, että jos kerran markkina nyt nousee, ja jos meillä on uusi bull-markkina, niin eihän silloin talouskasvun pitäisi hidastua, vaan silloin sen pitäisi virkistyä. Ja jos se virkistyy kunnolla ja yllätys, jos Kiina saisi koronan alas, niin pelkästään sieltä voi tulla muutama prosentti lisää niin kuin päiväkulutuksen. Ja mistä se tuotanto tulee silloin? Että tavallaan niin kuin markkinat on niin kuin bipolaarinen. Niin kuin toisaalta se sanoo, että talous hidastuu, öljy menee alas, ja toisaalta se nousee hulluna, koska talous paranee ja öljy menee ylös. Kumpi tapahtuu, sitten me nähdään kyllä. Tuossa ehditkin jo mainita tämän tulevan talven, niin onko se yhtä paha, mitä Game of Thronesissa oli aikoinaan? Että tuleeko tämä energiakriisi oikeasti vaikuttamaan tähän eurooppalaiseen olemiseen ylipäätään? Hirveän vaikea nähdä, miksi se ei tulisi. Siis mitään ratkaisu ei valitettavasti ole. Eli se on oikeasti Game of Thronesimainen tilanne. Musta tuntuu, että me ei ole vielä herätty, kun ulkona on +30. Me ei ole herätty siihen, mutta siis maailmassa on LNGtä. Mutta Euroopassa ei ole tarpeeksi infrastruktuuria. Ja jos käy niin, että herra Butler pistää hanan täysin kiinni, kun sieltähän tulee 20% jotain tämmöistä, jos se pistää täysin hanan kiinni, että jos ei tule jalosteita, öljyä eikä kaasua Venäjältä, zero, nada, niin silloin on niin sanotusti piru irti Euroopassa, jos on kylmä talvi, koska ja miksei se olisi? Se voi olla tai ei olla, mutta siihen varautuminenhan on menossa, mutta siis varastot on aika hyvin saatu täyteen asteittain. Ne ollaan aika lailla, siis se taisi olla 2 viikkoa etukäteen ja järjestyksessä jo saatu varastoja täyteen. Mutta se ei riitä, jos tulee tosiaankin pitkä kylmäjakso. Mihin kaikkeen se vaikuttaa sitten?
jos ajattelee sijoittajan näkökulmasta, ensinnäkin se vaikuttaa kaikkiin eurooppalaisiin, koska nythän on jo ilmoitettu siis Saksassa ja Briteissä, niin puhutaan Briteissä tuhansista euroista tasolisäystä kustannuksiin ja Saksassa esimerkiksi sanotaan luokkaa 500. Niin se vaikuttaa, ajatelkaa niin kuin kotitaloudet, jotka on tiukoilla, niin se vaikuttaa koko kulutukseen kaikkeen. Ja siis, että mä oon sitä mieltä, että Eurooppa tulee menee väkisten taantumaan. Se on melkein kirkossa kuulutettu. Sitten se tietenkin vaikuttaa toisinpäin niin, että jos siihen haluaa ottaa kantaa, niin markkinoilla on valtavasti sellaisia tahoja, firmoja, jotka tulee hyötyyn giganttisesti tästä. Ellei sitten loppuviimeksi tule joku, että niin kuin tulee joku windfall-vero ja otetaan ne pois ne voitot. Mutta mun on vaikea uskoa, koska Eurooppa kuitenkin on näennäisesti kapitalistinen ja näissä vanhoissa systeemeissä, mitä on sovittu. Koska onhan se toisinkin päin, että yritykset on joutunut kantaa huonona aikana sen, ei niitä ole silloin autettu ylös välttämättä sieltä. Ja silloin kannattaa miettiä mun mielestä, mitä on ne firmat. Että nyt mä ostin Vermilion Energy, joka on siis kanadalainen firma, joka tekee ihan järkyttävää kassavirtaa. Että se on tyyli, olisiko se 40% se free cash flow tuotto tällä hetkellä tätä luokkaa. Ja sitten jos Euroopan kaasu, mikä on nyt mennyt ennätyksiin tuolla kuvaa, niin tämän tyyppiset firmat, joilla on omaa tuotantoa, jotka pystyy tuottaa ja toimittamaan sitä Euroopalle, ne firmat on kulla-arvoisia. Sitten täytyy miettiä, mikä ne kaasut kuljettaa. Sitten täytyy miettiä, mikä muu siinä ketjussa niin kuin mättää. Missä, onko putkia, onko nesteytyksen purkulaitteita, onko nesteytysasemia, kuinka paljon me saadaan uusiutuvista, kuinka paljon me saadaan ydinvoimasta, kaikesta tästä. Että se on iso paletti, mutta siinä on aivan varmasti pelattava. Kyllä, eli nyt tässä vaikeassakin tilanteessa, ja jos kävisi niin, että vaikka osakemarkkinat lähtisi uudestaan dyykkaamaan, mikä on ehkä todennäköisempää nimenomaan täällä Euroopan puolella, jos toi kriisi eskaloituu niin pahaksi kuin miltä sen tällä hetkellä näissä uhkakuvissa näyttää, niin voittajia kuitenkin voi löytyä sieltä. Joo. Ja tässä tullaan nimenomaan ehkä just siihen, että on niin kuin hyvä yhdistellä sitä niin kuin, teknisempää näkökulmaa siihen fundamentin näkemykseen, koska vaan sillä tavalla voi löytää niitä voittajia silloinkin, kun indeksit on menossa alaspäin. Ja tuossa tuli hyviä esimerkkejä just siitä, että minkä tyyppisiä firmoja tai sektoreita tai alasektoreita ne voi olla sitten, missä niitä voittajia löytyy. Ja voidaan käsitellä tätä pikkasen niin kuin, tälle sektori- tai yhtiökohtaisestikin. Ja ehkä semmoinen disclaimer tähän kohtaan on hyvä sanoa, että kaikki mitä me käydään tänään läpi ei sijoitussuosituksia, vaan nimenomaan niin kuin, pureudutaan siihen, että mikä on sun lähestymistapa markkinoihin ja ehkä avataan sitä kautta, että miten itse olet toiminut markkinoilla ja näitä yhtiöitä, mistä tänään puhutaan, niin omistat itse jotain kautta kuitenkin. Joo. Ja jos aloitetaan vaikka yhdestä, mitä mainitsit äsken, eli toi uraani, eli ydinvoima on niin kuin kokemassa jonkunlaista ja uutta käännöstä. Tiedetään, että sitä ollaan eka ajettu Fukushiman jälkeen alaspäin, ja nyt sitä ajetaan ennemminkin taas ylöspäin, kun tarvitaan näitä suhteellisen puhtaita energiaratkaisuja, ja ydinvoima on selkeästi yksi näistä. Ja viime vuonnahan me nähtiin aika vahvaa rallia tuolla uraaniosakkeissa, mutta ne on jossain määrin mennyt tämmöistä vaakaliitoa tai jopa laskenutkin selkeästi sitten tuolta viime vuoden huipuista etenkin nämä uraaniosakkeet. Joo. Siis uraanihan on primus inter pares siinä, että jos tulee hullu bulli, niin se on tosi hullu. Jos tulee hullu karhu, se on vielä hullumpi karhu. Että siis käytännössä edellisessä isossa bullissahan oli uraanifirma, jotka meni ylös yli 5000%. Ihan samalla lailla kuin pikku kannabis, silloin kun oli kannabispulli. Eli ihan raivokasta nousua, siis 50-kertaistu tai Palladiin nousta ja muuta tällaista. Ja sitten vastaavasti, kun tuli Fukushima, niin 99% saattoi lähteä hinnasta tai konkka. Ja se uraanin kohdalla se demand supply-tarina on kristallin kirkas ja selkeä, ja uraani voi nimenomaan olla sellainen, joka menee yleistä indeksilaskua vastaan sitten, kun se alkaa tehdä sitä. Ensinnäkin ne on hyvin markkinaherkkiä, beta voi olla korkea ja ne menee usein markkinan mukana alas. Jos markkina dykkää, niin uraani dykkää. Mutta sitten, jos nähdään selvästi, että isot niin kuin utility rupeaa tekemään sopimuksia uraanissa, ja jos nähdään, että spotti lähtee ylös ja pitkien sopimuksen hinnat lähtee ylös, ja se on tavallaan niin sanotusti pakko, koska jos ei ne lähde ylös, niin kohta ei ole tuotantoa.
Ja ydinvoimaloille taas on pakko olla uraania, ne maksaa siitä ihan mitä vaan, koska se on pieni osuus koko investoinnista. Ne on valmis, ne voi maksaa siis spotissa vaikka 200, jos se on nyt vaikka 50. Se ei niille mitään se 200. Mutta jollekin pienelle uraanikehittäjälle se on niin kuin räjähdys, jos se nousee edes 100. Eli henkilökohtaisesti mä pidän suurena todennäköisyytenä, että uraanispotti nousee ensin 60, joka tarkoittaa jo todennäköisesti monissa pikkufirmoissa 50% lisää tai tuplaantumista. Mutta se ei riitä. Se on niin kuin insentiivihinta kyllä, että sillä ei saada jo tuotantoja. Esimerkiksi Kasakit tekee halvemmalla ja Cameco voi tehdä halvemmalla, mutta me ei välttämättä saada tuotantoa raiteille, jos se hinta pysyy 5-60. Voi olla, että me tarvitaan hinta 80 ja sitten jos käy niin, että tiedetään mitkä on hyviä kehittäjiä, niin vieläkin sen jälkeen tulee varmaan konsolidaatiota, isot ostaa pieniä pois ja sitten mihin mä nyt esimerkiksi itse uskon ja mihinkä esimerkiksi Mikko Leivo, joka on Suomen Mr. Uraani uskoo, niin Global Atomic on siinä hyvä, kun sillä on muutakin jalkaa. Että vaikka menisi kuinka huonosti, niin se pysyy pystyssä. Sen tyyppiset firmat, niin niillä on edelleen varaa, että vaikka ne on noussut siis pohjilta, mutta niillä on helposti varaa 3-4-kertaistua. Mun on vaikea nähdä. Siis mä seuraan viikoittain Lobo Tigre. Se on mä en muista tarkkaan sen saitin nimeä, mutta sen voi tilata, se on velotukseton. Ja Lobo on siis sitä mieltä, että riippumatta markkinasyklistä, hän uskoo, että uraani tulee nousu. Joo, sitä ei voi välttää Lobon mielestä. Se on aika vahvasti ollut tuolla sijoitus Twitterissä esillä tämä uraanikeissi, ja siihen löytyy paljon, jotka tosiaankin niin kuin uskoo siihen keissiin ja fundamenttien pohjalta. Mikko Leivohan oli Rahapodissa vieraana kanssa tuossa taannoin, ja itsekin pidän sitä keissiä hyvin mielenkiintoisia, ja Tuomas on mukana siinä keississä kanssa. Kyllä. Mulle ehkä suurin semmoinen ihmetyksen aihe on siinä, että jos kerran kaikki tietää, että se hinnan täytyy nousta, niin minkä takia nämä ei ole vielä noussut sen enempää? Osaatko sä siihen vastata? Niin, siis käytännössähän ensinnäkin niin kuin ne on erittäin markkinaherkkiä. Eli siellä varmasti kaikki odottaa sitä, että se rupeaa tapahtumaan. Nehän nousi todella hyvin, kun spotti lähti nousee. Ja spotti nousi tosi hyvin. Nyt spotti on tullut takaisin alas. Eli markkina on tavallaan lyhyen näkemyksen markkina. Se on sama kuin monessa muussakin syklisessä alassa, että tänään paistaa aurinko, huomenna voi sataa, mutta mä en sen sateen takia pääse sadettakin. Markkina on vähän tällainen. Eli tavallaan tällä hetkellä, kun spotti on lagittanut ja esimerkiksi sprotti ei ole ostanut uraania markkinoilta, niin siellä ei ole samalla lailla ollut ostajia ja tämä pitkät ostosyklit ei ole myöskään kunnolla alkanut. Eli sitä uraania ei olekaan kahmittu kaksinkäsin, kun luultiin, että se alkaisi vähän aikaisemmin. Ja silloin, jos jälleen kerran ei ole kysyntää tarpeeksi, vaikka kaikki tietää, että on piilevä kysyntä, jonka on pakko tulla, jotta ydinlaitokset pyörii. Mutta ne ei tiedä minä vuonna. Ja niin kauan kuin ne ei tiedä minä vuonna, ja se luetaan spotista. Spotti joka päivä näkyy tuolla, se voi katsoa Twitteristä. Jos spotti ei nouse, niin ei ne osta niitä uraaniakaan ylös. Ne odottaa. Koska jos utilityt miettii, että ne voi aloittaa se vasta 2024, niin tässähän moni pikkufirma on jo konkassa ennen sitä. Eli käytännössä nyt olisi nimenomaan se vaihe, kun kannattaisi kauhoa nämä kaikki firmat omaa salkkuun ja jäädä vaan odottaa nimenomaan niiden päälle. Ei välttämättä koko salkkuun, mutta jonkinnäköinen osa odottaa, kunnes sitten tämä tapahtuu tämä tilanne just, että nämä utilityt alkaa kahmista sitten kaksin käsin. Siis mä henkilökohtaisesti uskon, että kannattaa olla jonkunlainen sivu uraanissa. Mulla on siis portfoliotyyppisesti, mulla on 10 eri firmaa. Mulla on sama itse asiassa. Mulla on myös jotain 10 eriä, varmaan ehkä 1/3 koko niin kuin salkusta siellä. Et siis mulla on salkusta ehkä 10%. Joo. Et maks 12. Et mikä siinä voi mennä vikaan on esimerkiksi Zaporizhzhia. Siellä on siis sota menossa ja Euroopan suuri ydinvoima. Et siis kauhuskenaario on se, että se kosahtaa. Silloin tulee kaikki alas. Sitten käy tavallaan tämä sama keissi kuin Fukushiman kanssa. Nimenomaan, ja se voi olla vielä pahempi juttu vaan. Se on yksi maailman suurimmista spoteista, missä uraani. Se on siis oikeasti, että jos Putin olisi niin hullu, että se sanoisi, että pommittakaa sitä. Koska just kuuntelin yhtä asiantuntijaa sanoa, että nehän on rakennettu kestää valtavia maantieteellisiä ongelmia, mutta ei ne ole rakennettu kestää sotakalusta, pommeja. Miten ylipäätänsä tälleen niin kuin vähän korkeammalla fundamenttien tasolla, jos mietitään tätä hyödykkeisiin sijoittamista, ja jos katsotaan historiallisia tuottokäyriä, niin hyödykkeethän ei itsessään ole ollut omaisuusluokkana mitenkään hyvä sijoitus. Niin miten sä itse niin kuin mietit ja perustelet sitä,
sijoittamista näihin hyödykkeisiin tai näiden hyödykkeiden jalostajiin tai muulla tavalla tässä niin kuin infrastruktuurissa mukana oleviin yhtiöihin, koska nimenomaan se hyödykkeet omaisuusluokkana ei historiallisesti ole ollut mikään niin kuin hyvä sijoitus, vaikka ehkä välillä löytyykin tämmöisiä mielenkiintoisia keissejä, joissa selkeästi niin kuin kysyntä- ja tarjontabalanssin muutosten takia sen hyödykkeen hinnan voi olettaa nousevan tulevaisuudessa. Niin miten sä ylipäätänsä näet tämän niin kuin hyödykesijoittamisen tässä niin kuin kaikkien sijoitus eri omaisuusluokkien niin kuin sfäärissä? Joo. Eli ensinnäkin niin tullaan siihen alkuun, eli ihmisellä on monta tuntia päivässä, jolloin se voi opiskella. Ja tavallaan niin kuin syklejä voi yrittää opiskella, että mitkä aiheuttaa syklin, kauanko se voi kestää ja minkälaiset niin kuin mahdolliset signaalit siinä syklissä tulee vastaan, jolloin kannattaa ruveta myymään. Eli se on ihan selvää, että raaka-aineisiin liittyen oikeastaan ihan kaikki on sellaista, että ne ei ole mitään semmoisia ikiholdeja, tai siis ne voi olla ikiholdeja, mutta silloin ei välttämättä tuotot ole kovin hyviä. Mutta mä käännän ton kysymyksen sulle toisinpäin. Vuosi sitten Simona hulluna sopuleina ostettiin hypeteknoa, ponssiteknoa, price per sale 100, ei mitään tietoakaan tuloksesta. Ja kukaan ei kyseenalaista. Miten minä uskallan ostaa tankkeria P1, osinko 15%? En tiedä, kyllä jotenkin musta tuntuu, että mä uskallan. Siinä on ainakin se turvamarginaalia pikkasen enemmän, vaikka toki jos P on 1, 2, 3 tai mitä vaan alle 5 tai oikeastaan alle 10, niin markkina osittain hinnoittelee ja yrittää omalla hinnoittelullaan kertoa, että ehkä se tulos ei kuitenkaan ole sitten niin kuin pitkällä aikavälillä kestävällä tasolla tai että ainakin markkina odottaa, että se tulos tulee tippumaan näistä niin kuin tästä hyvästä hetkestä, kun ne yhtiöt tekee hyvää tulosta. Että siinä on myös niin kuin markkina on hassu ja mielenkiintoinen siinä mielessä, että välillä siellä tapahtuu hassuja asioita, välillä täysin ylihinnoitellaan osakkeita, välillä alihinnoitellaan. Tuossa selkeästi turvamarginaali on, ja siellä PS100-firmoissa turvamarginaali ei missään nimessä ollut, ja siellä oli ehkä enemmän uskoa kuin todellisuutta takana niin kuin fundamenttien puolesta. Et sinällänsä niin kuin, on seurannut sitä, mitä Twitterissä juttelet ja minkälaisia firmoja jaat, ja nimenomaan se aina kummastuttaa, että miten noin matalilla PE-luvuilla voi noin yhtiöt treidata, mutta että niin kuin jotain totuutta yleensä siinä markkinan hinnoittelussa kuitenkin on. Että siinä mielessä se on vaikea myöskään sen pelkän PE:n tai PS:n niin kuin perusteella sanoa, että mikä on sitten seuraavan vaikka 10 vuoden jaksolla hyvä sijoitus, mutta kuten sanoit, niin nämä on yleensä tosi syklisiä. Ja nimenomaan, että näistä voi hyötyä siinä vaiheessa, kun se sykli on näille firmoille otollinen, ja yleensä sen jälkeen ne painuu taas unholaan, ja etenkin sitten ne pienemmät ja heikoimmat yleensä saattaa mennä vaikka konkurssiin, ja seuraavassa syklissä taas sitten löytyy ne uudet firmat sieltä, jotka hyötyy siitä syklistä sen aikaa, kun se kestää. Niin, siis nimenomaan me tullaan siihen sykliin. Eli mä olen samaa mieltä, että kyllä markkina, niin kuin jotain järkeä markkinoissa on, että niillä on jonkin asteista ennustearvoa, miksi se lähdään niin halpana. Mutta sitten taas esimerkiksi markkinat tekee nimenomaan syklisillä aloilla erittäin pahoja arvosteluvirheitä nimenomaan niin päin, että ne ei näe niitä mahdollisuuksia. Eli ihan nyt, oliko pari vuotta sitten, niin Danaos nousi noin 1500%. Ja arvatkaas, mikä sen P oli, kun se oli noussut 1500%. Minkälainen firma se oli? Se on siis shipping. P5. Se P oli noin 10, kun se oli noussut 1500%. Ja taannoin, niin yksi parhaita esimerkkejä shippingin mahdollisuuksista oli tuo Frontlinin kurssi. Olisiko se ollut 2008, kun se nousi. Niin siellä oli näitä, jotka osti Frontlinein muutamalla taalalla. Ja mä kuuntelin semmoisen podin, jossa semmoinen joku ihan kunnon ammattisijoittaja isolla salkulla sanoi, että hän osti sitä, olisiko ollut tyyli vaikka femmalla. Ja sitten hän oli iloinen, kun hän sai siitä 12. Sitten hän vuoden päästä kurkkasi sitä, niin se oli yli 100. Eli olisiko siinä ollut 2000% arvonnousua. Ei voi tietää, miten näin tapahtuu, mutta mun mielestä oletettavaa, että se turvamarginaali, tai siis sanotaan mulle henkilökohtaisesti, mä en osaa ostaa mitään. No sun Teslaa mä ostin sitten, kun se meni alle 900. Silloin mä osasin. Ja mä oon tehnyt sillä voittoa. Koska mä en osaa ostaa kallista, vaikka kuinka kauniilta näyttää, jos se on niin kallista. Sen takia mä aina sanon, että ne on pontsiteknoja, ne voitottomat teknot, koska ne oli erittäin hyviä rahastaa.
ja kyllä niin kuin osakkeet kelpas. Mut mun on vaikea ymmärtää oikeasti, että kun niin kuin jo puusilmä ja sokee kanaa ja kuka vaan näkee, että toi raaka-aineessa on menossa siis sellainen tilanne, että se ainakin voi kääntyä supersykliksi esimerkiksi vaikka crude-tankkereissa. Ja jos ne on järkevän hintaisia, niin miksi niihin ei ole pientä positiota, jos uskaltaa laittaa yleensä rahaa markkinoilla? Niin, että kuitenkin nämä firmat, mihin sä sijoitat, niin pääosin kaikki tekee kuitenkin voittoa tällä hetkellä. Että... Joo, pääosin totta kai. Ja siis mä en sijoita myöskään niin kuin juurikaan koskaan, koska mä olen samaa mieltä siitä ennustejutusta. Että ne, mitkä on kaikista halvimpia, on ne, jotka tiedetään, että ne on lähellä syklihuippua. Ja ne on siis niin kuin konttirahtaajia tai konttialusten vuokraajia. Ja siellä on siis kamaa, että se mun twiittivirrasta löytyy se twiitti, missä oli iso joukko, jotka oli P1 tai alle. Ja ihan siis isoja, jopa Møller-Mærsk'in P on jotain 3-4. Siis ihan luonnoton. Ja osinko jotain ihan järkyttävää, mutta se perustuu siihen, että oli se disruptio ja konttitilanne meni, miksi meni. Maksoi maltaita. Ja mulla on Zimia, joka on P1 jotakin. Mutta ei ole isoa positiota, koska mä pelkään, että se kohta tulee alas. Että niinku, mä odotan, että jos se nousisi osingon takia vielä, mä myyn sen veke. Et enemmän siellä on mahdollista muun muassa siellä, missä tilauskirjat on huonot, niin kuin esimerkiksi tankkereissa. Siellä voi tulla supersykli. Eli käytännössä olet nyt tehnyt, äsken puhuttiin uraanista ja niiden niin kuin osakkeiden lastaamista salkkuun, niin sulla on näissä tankkereissa myös tämä, että sä odotat vaan sitä, että se aliarvostus sieltä purkautuu sitten jossain vaiheessa. Sä et vielä tiedä, milloin se tapahtuu tai mikä se laukaisee, mutta sulla on vaan se oletus just näiden PE-muun kautta, että koska ne tekee tuottoa ja tulosta, niin jossain vaiheessa on pakko purkautua se aliarvostukseen. Siis yleensä se käy niin, että niin kuin, enhän mä esimerkiksi, kun mä ostin Scorpio-tankkersiin, niin en mä ostanut sitä siksi, että se oli halpa. Sehän ei ollut halpa, koska se tulos oli silloin alhaalla. Mä ostin sitä siksi, että se, mikä näkyy projektiona, että tuotetankkereita tullaan tarvitsemaan ja sielläkin on tilauskirjat alhaalla uusille aluksille, niin markkina oli mun mielestä siinä myöhässä. Nythän se on noussut. Eli kyllähän ne hyvät on noussut, eikä ne ole enää mitään halpoja. Joku Golar, josta ehkä sanotaan jossain vaiheessa jotain, niin ei sekään ole halpa. Ei se ole mikään hirveä tuloskone tällä hetkellä. Mutta jos lukee, mitä se projektio on, sitten tajuu, mitä se voi olla se tulevaisuus. Ja tässä on nimenomaan taustalla just tuo Scorpio Tankersin kurssikäyrä. Jos katsotaan niin kuin tämänkin vuoden kurssikehitys tuolta tämän vuoden pohjista, niin se on lähes nelinkertaistunut. Ja tässä niin kuin näkee kuvaa siitä, että miten tämmöiset yhtiöt, jotka on taas niin kuin sykli on niille myönteinen, ne voi mennä täysin eri suuntaan kuin markkina. Joo, tämä on melkein peilikuva markkinasta käytännössä tänä vuonna, että se on niin kuin heti alkuvuodesta lähtien käytännössä mennyt pelkästään ylöspäin. Ja tässä näkee selkeästi, että niin kuin löytämällä hyviä fundamentikeissejä, niin voi tehdä tuottoja markkinalla, vaikka markkina meneekin täysin eri suuntaan. Joo, ja se on siis tarkoitus, koska mulla ei ole varaa tehdä tappioita paljon. Ja tosiaankin toi Golar, jonka mainitsit, niin voit pikkasen kanssa avata tätä, että mitä tämä yhtiö tekee sitten. No siis tämä on mulla ylivoimaisesti suurin positio. Tätä mä oon seurannut paljon ja tämä on mun mielestä fantastinen sijoitustarina. Eli älkää ottako suosituksena, koska se on mun darling. Eli mä uskon siihen ja mä uskon siihen seuraavalla periaatteella. Eli tämä on käynyt ison transformaation läpi. Se on siis myynyt NFE-firmasta osuuden, sitten se on niin kuin myynyt ulos noi rahtilaivansa, ja ne on Cool Company nimellä tuolla Oslossa. Ja tämä on käytännössä nyt sitten niin LNG-infrastruktuurin kehittäjä. Se tekee FLNG-aluksia, jotka on siis kelluvia nesteytysasemia, ja sillä on käytännössä käynnissä vain yksi tällainen tällä hetkellä. Ja se yksi ainut aiheuttaa sille sen lähes kaiken sen liikevaihdon, joka tulee siis sen omasta toiminnasta. Osahan se saa sitten osinkoa ja muita tuloja näistä, missä se on osakkaana. Mutta tavallaan, jotta ymmärtää, mikä sen pihvi tässä takana on, niin on hyvä ymmärtää se, missä mennään siis LNG-markkinoilla. Yksi semmoinen iso kelluva alus pystyy tekemään luokkaa yli prosentin maailman koko LNG-vuoden tuotannosta.
Ja nimenomaan tämä liittyy nyt hyvin vahvasti tähän niin kuin käynnissä olevan Euroopan energiakriisiin. Joo. Ja siihen, että maakaasua ei tuukaan Venäjältä, vaan se pitää tuoda jostain muualta. Ja siinä tämä firma tulee nimenomaan. Niin kuin. Ja miettikää tätä. Tämä toimii Afrikan rannikolla ja sillä on tulos toinen alus Afrikan rannikolla ensi vuonna. Ja nyt odotetaan koko ajan, että se tekee 1 tai 2 tilausta uusista, entistä isommista FLNG jonkun ison, vaikka British Petroleumin kanssa. Mutta sillä alueella se kaasu, mikä tulee merenpohjasta, se kaasu tulee laivalle, se nesteytetään. Se kaasu roudataan laivalla jonnekin, missä nesteytys puretaan. Ja siitä kun se kaasu tulee tänne ja siitä kun se lähtee virtaan jonnekin vaikka Saksaan, niin siinä välissä se kustannus on luokkaa jopa alle 5 taalaa per miljoona British Thermal Unit. No se on siis se, mitä käytetään hinnoitteluperusteena esimerkiksi kaasulle tuolla Jenkeissä. Mutta Euroopassa se hinta on tällä hetkellä yli 50. On pieni ansaintalogiikka, eikö? Ja se Hilli esimerkiksi, joka on se alus, se toimii 24/7 periaatteella. Se toimii keskeytyksettä ja mä en edes tiedä, onko sen historiassa ollut mitään keskeytystä. Se on täydellinen rahakone. Ne saa lisäksi rahaa, jos Brentti on yli 60 merkittävästi, ja sitten ne saa tästä TTF-hinnoittelusta, eli mikä on Euroopan kaasuhinta. Eli ne saa niin kuin windfall-rahaa koko ajan, ja jos ne tekee sellaisen sopimuksen siitä Gimistä ja sitten mahdollisesti siitä vielä seuraavista suuremmista malleista, eli paremmasta teknologiasta, niin yksi ainut sellainen FLNG-alus voi perustella helposti tuon kurssin. 1, mutta se voi tehdä niitä vaikka 10 seuraavan 10 vuoden aikana. Ja riskinä tosiaan nyt se, että jos energian hinnat lähtee nopeasti laskuun tai Euroopassa tämä energiakriisi jostain syystä sivuutetaan, sitä ei tule ja maakaasulle ei olekaan tarvetta, niin se taas näkyy täällä kurssikäyrässä luultavasti aika nopeasti, aika isona laskuna. No tavallaan niin, se voi näkyä isona laskuna, mutta se yllättäen ei välttämättä näy laskuna, jos me uskotaan projektioita. Koska miten te kuvittelette, että Aasia, kasvava Aasia, jossa valtio vaurastuu, tuolla enemmän viilennystä, enemmän lämmitystä, enemmän kaasua, enemmän teollisuutta, siellä on koko ajan katsottu, että nousee LNG-tarve. Ja sinne nimenomaan tuodaan sitä LNG:tä. Nehän nyt tänä talvena tulee kilpailemaan ja nostaa hintoja Aasia versus Eurooppa. Eurooppa tarvii, jos kuvitellaan, että ei tule Putinista yhtäkkiä Euroopan kaveria ja sitten pikku nallekarhu ja se antaa kaiken energian meille. Mutta se ei ole kauhean todennäköistä. Niin se voi laskea siis psykologisista efekteistä, mutta Golarin kohdalla, vaikka markkina tulisi about normaali hinta, tässä keskimääräinen 10 vuoden hinta ja jollain vuosikorotuksella, niin todennäköisesti Golarin se syöttökaasun halpuus tekee sen, että se edelleen tekee voittoa esimerkiksi 3-kertaisesti sen rahan, mitä sen oma kustannus on. Vaikka se olisi normaali hinta. Nythän on tietysti ihan täysin herutushinta. No me katsottiin tuossa äsken aika positiivisia kurssigraafeja, ja sä oot myös metalleissa jonkun verran kiinni, niin mites tämä Freeport McMoran ja sitten Barrick Gold, niin ne on tämmöisiä metallifirmoja, niin näissä nämä kurssigraafit ei ole ihan niin mairittelevia. Totta kai, niin kuin kaikki tietää, niin sijoittamiseen kuuluu onnistumisia ja epäonnistumisia, niin mikä tässä on tämä keissi, että minkä takia sä edelleen uskot, että nämä lähtisi nousuun? Joo, siis monen metallin kohdalla, varsinkin teollisuusmetalleissa, niin siis päädriveri sille, että usko menee, on se, että pelätään, että Kiinan kasvu piiputtaa. Ja taas sitten niin kuin toisinpäin, miksi niihin on helppo uskoa, niin kuparin kohdallahan se on siis ilmiselvä sellainen niin kuin seuraavan 10 vuoden tarina. Eli kupari on tavallaan niin kuin Dr. Copper, joka toisaalta niin kuin indikoi yleistä teknologista kehitystä tai talouden BKT-kehitystä, mutta sitten mun mielestä markkina ei näe ikään kuin käytännössä sitä, että siellä on valtava SD-ongelma sielläkin. Eli tuotanto on tiukkaa, ja jos me ajatellaan, mitkä on EV-projektiot, sähköautojen projektiot, kaiken sähköistymisen projektion, sähkön varastoimisen projektiot, niin kuparin tarve, siis niin kuin esimerkiksi yksi iso merituulimylly, se on järkyttävää määrä metalleja, mitä sellaisessa on. Vain yksi. Ja siis kaikki se infrastruktuuri, johdotukset, kaikki. Niin kuparia tarvitaan niin paljon, että tällä hetkellä, jos katsotaan 10 seuraavaa vuotta, niin yksinkertaisesti niin näyttäisi siltä, että ei
ole tarpeeksi tuotantoa. Ja sitten taas niin kuin yhtiökohtaisesti, niin tällä firmalla on salkussaan yksi niin kuin koko kaivoskenen graalinmaljoja. Eli se Indonesiassa oleva kaivosalue, jossa on useampia kaivoksia. Ja se alue jo pelkästään niin kuin on niin kiehtova. Siitä löytyy muuten hauskat nettiesittelyt, jos haluaa joskus katsoa semmoisen tunnin juttu, kun se löytyi sieltä. Siis käytännössä se on niin kuin ikään kuin vuori, joka on täynnä kuparia. Ja se niin kuin jopa pudotellaan sieltä 100 metreistä sitä kuparia alas. Se on aivan hurja systeemi. Ja tämä on niin kuin majori, eli sillä on hyvä johto. Mä uskon itse henkilökohtaisesti ensinnäkin, että Kiina ei piiputa niin paljon kuin pelätään. Ei Kiinan rakentaminen lopu, se voi kyllä hidastua. Mutta Kiinan kasvu ei lopu, se voi kyllä hidastua. Mutta hei haloo, maailmassa on ainakin 2 miljardia ihmistä maissa, jossa kasvu on kova ja ne hinkuu edes niin kuin sitä, mikä meillä oli 20 vuotta, 30 vuotta, 40 vuotta sitten. Mun on vaikea nähdä, että kuparin tarve lakkaisi. Että voi tulla hetkellisiä dyykkauksia, niin kuin nytkin on menossa. Sehän on tullut huipusta alas aika paljon. Mutta henkilökohtaisesti pitää muistaa myös mulla sitten, että mä aloitin ostaa tätä myöskin silloin, kun oli koronapohja ja muistakin pohjista, että mä oon ostanut tätä myös Femmalle. Se on edelleen jotain, mitä se on, 30 paikalla. Että siis 50 mä myin ja pitkin matkaa, että käytännössä mun tyyppisellä kaupankäynnillä niin mä olin tässä myynyt tänne, asteittain myynyt, että mulla oli positiosta jäljellä ehkä 1/3, 1/4. Ja nyt mä oon sitten ostanut sitä asteittain takaisin. Että tavallaan näissä, se miksi mä uskallan olla siinä on nyt se pitkä näkemys. Ja kaikki lasku harmittaa, mutta mä en hirveän paljon pelkää tämän kohdalla sitä, että se olisi niin kuin kauhean pitkäaikaista. Millä perusteella sä lähdit myymään tuossa ylämäessä? Aika hyvin ne on osunut. Tuossa mä puhuin äsken jostain epäonnistumista, mutta eihän ne mitään epäonnistumisia ollut. Että jos sä oot saanut myytyä tuohon niin lähelle huippuja, niin millä perusteella sä lähdet myymään? Et yleensähän ostaminenhan on helppoa, mutta myyminen on se vaikea osuus. Niin mikä oli se peruste tuossa sanoa, että lähdit keventämään? Että tavallaan niin kuin, mä katson perushinnoittelu. Et silloin, jos se perushinnoittelu rupeaa menemään silleen, että sehän ei ollut hirvittävän kallis silloin, koska tulos oli hyvä. Mutta silloin, jos kaikki rupeaa näyttämään, niin että se on ihan niin kuin mielettömän hyviä, vain pelkästään sininen taivas edessä, niin mua henkilökohtaisesti rupeaa aina pelottaa. Eli mua pelottaa silloin, kun ruvetaan nousee ylös. Että momentum-sijoittajat vaan ostaa lisää, kun nostaa ylös, mutta mua rupeaa pelottaa. Eli mä puran positioita, mutta pitää muistaa, että mä oon vivulla. Mä haluan siis turvata mun selkänojaa. Eli jos mä saan esimerkiksi voittoa vaikka 150%, niin musta se on paljon kivempi kuin se teoreettinen droppi sen jälkeen, että se tulee puoleen. Mä hyväksyn sen, että se antaa nousta. Mulla on salkussa 150 riviä. Kyllä sinne jotain jää, vaikka mä olisin pyysin kaikki loppuun. Ja se taitaa muutenkin olla sun sijoitus- ja niin kuin kaupankäyntifilosofia, että sä myyt aina nousuihin, vaikka ne on niitä yhtiöitä ja niitä keissejä, mihin sulla on vahva luotto, niin sä myyt aina nousuihin ja oikeastaan ostat aina laskuihin sitten. Niin sanotaan näin, että ei ehkä ihan kategorisesti, mutta siis niin kuin sillä tarkennuksella, että myyn nousuihin, jos mä oon ylipainossa. Ja myyn nousuihin, jos mulla on vahva usko, että mä saan sen halvemmalla takaisin. Eli että Golarilla mä oon tehnyt 600 kauppaa. Ja mä sanoisin, että niistä on niin kuin voitollisia 80-90%, johtuen siitä, että mä pidän sen pohjapositioon. Mulla on aikaa odottaa. Jos se on 2 kuukautta alhaalla, ei mun ole pakko, koska mä uskon tavallaan pitkään tarinaan. Mä oon sanonut, että se on 100 taalaa 2030. Se on mun tavoitehinta. Nyt se on se alle 30. Eli vielä on matkaa. Mä pidän ison position, mutta siis mä käyn kauppaa koko ajan sen takia, että mä ajattelen silleen, että se ylipaino lisää niin paljon mun riskiä. Kyllä. Ja nämä on mielenkiintoisia nämä niin kuin eri metallifirmat, koska tosiaankin on niin kuin sähköautoalan kautta seurannut aika paljon noita projektioita nimenomaan näistä eri metallien kysynnästä, niin monessa metallissa se kysyntä 5, jo 10, jopa 20 kertaistuu, kun mennään vaan vuoteen 2030 asti. Et esimerkiksi joku litium on varmaan hyvä esimerkki siitä, että kuinka paljon enemmän sitä tullaan tarvitsemaan alle 10 vuoden päästä, kun se tarvitaan nyt. Ja siis tällaisissa asioissa, siis sillä olettamuksella, että itse uskoo, että ne projektiot on edes sinne päin, niin tällaisissa asioissa markkina on usein niin kuin järkyttävää lyhytnäköinen. Se treidaa päivästä toiseen, tunnista toiseen. Mutta jos jossain on seissyt jo 10 vuotta, että litiumin tarve 5-kertaistuu esimerkiksi. Et esimerkiksi mulla on sitä SQM, siis joka on
oikeasti voitollinen, maksaa iso osinko ja on iso chileläinen firma, siis sen alan oikea jättikorilla, niin sitä mulla on. Mulla oli Lithium Americasi ja muuta, mutta senkin mä myin pois, koska siinä on huonommat lainoitusarvot ja siinä on hirveän paljon isompi volatiliteetti. SQM on niin kuin sen alan, no se gorilla on hyvä sana, että se on niin kuin sama luokka kuin Albemarlet ja muut, mutta sillä on siis mun mielestä parempi tulos, hienompi liiketoiminta ja ongelma ehkä on etelä-amerikkalainen poliitikko välillä. Me ollaan tässä puhuttu erilaisista raaka-aineista nyt jo paljonkin, mutta sä et ilmeisesti ainakaan isoja betsejä heitä suoraan itse raaka-aineeseen, vaan sulla on aina sitten joku tämmöinen toimija siellä alalla, ja Barrick Gold nyt on ehkä hyvä esimerkki sitten tuolta kultapuolelta. Joo, siis nämähän on siis myös mentaliteettikysymyksiä, ja ihmisen usein isoin bias ja isoin vastustaja on peilissä. Että tavallaan mä mieluummin ostan jonkun persoonan, jonkun hyvän tyypin johtamaa yritystä tai omistamaa yritystä. Mä arvostan sellaisia tyyppejä kuin Troim, joka on pääomistaja Golarista, tai Barrickin toimitusjohtaja Bristow, tai Bugby, joka on hallituksen puheenjohtaja Scorpio Tankersissa, että mitä hullumpia, kovempia ja hassumpia asioita tekevä tyyppi, niin sitä kiinnostavampi se on, että totta kai sen business pitää rullata ja saada toimimaan, mutta siinä on niin kuin se liha luiden päällä. Se taas metalli on vähän niin kuin kylmä, että oikeasti niin monihan pitää fyysisen kullan omistamista vakuutuksena, ja se voi olla ihan perusteltu, mutta ihan henkilökohtaisesti mä ostan ennemmin iso kultamajoria siihen tilalle. Siinä on isompi vipu myös nousussa. Ja tuossa aikaisemmin mainitsit, että sä et hirveästi tutkin noita yhtiöiden tuloslaskelmia tai taseita, mutta ilmeisesti kuitenkin taas niin kuin seuraat näitä yrityspresentaatioita, josta nämä henkilötkin sulle jää mieleen. Et miten haluat avata pikkasen sitä vielä prosessia, että kuinka sä löydät näitä yhtiöitä sieltä niistä sektoreista, mitkä sua sillä hetkellä kiinnostaa? Joo, siis tällä hetkellähän siis on täydellinen runsauden sarvi koko nettiavaruus kaikessa sijoittamisessa. Eli seuraamalla laajasti, tilaamalla jotain palveluja, lukemalla sit laajasti niin kuin yleistä makroa ja kaikenlaisia uutiskirjeitä, niin siellähän verrataan suhteellisen valistuneilla arvauksilla esimerkiksi toimialan sisältä yrityksiä, mitkä on plussat, miinukset, mitkä on hyvät asiat esimerkiksi heidän asseteissaan, mitkä on johdon hyvät puolet, miinukset, minkä tyyppiset firmat sillä alalla on menestynyt ja mitä tässä syklivaiheessa kannattaa ottaa. Ja sitten sen jälkeen voi niin kuin tutkia itse. Mä taas sillä, että mä sanon, että en välttämättä niin paljon tutki tuloslaskelmia. Mä en ole siis kirjanpitäjätyyppi. Mä en niin kuin rakasta numeroita. Musta ei ole hauska penkoa loppujen lopuksi sitä, että mulle riittää enemmän semmoinen vähän suurempi kuva siitä, mihin suuntaan tulos on menossa, mihin suuntaan velka on menossa, mitkä on mahdolliset riskit ja miten sitä operoidaan. Koska mä taas uskon, että osakekurssi diskonttaa aika hyvin ne numerot, mutta osakekurssi voi tehdä virheen siinä, että se näkee projektion väärin. No mikä tämä keissi tässä kullassa niin kuin ylipäätään on? No tavallaan mä sanoisin niin, että mun tyyppiselle ihmiselle, jolla on aika paljon riskiä kannettavana ja joka haluaa seurata paljon markkinoita, niin mä haluan, että mulla on jotain vakuutuselementtejä. Eli mä ostan jotain johdannaista esimerkiksi, vaikka mä uskon, että dollari voi vahvistua, niin mä ostan euroa. Jos euro nousee, niin mä saan siitä pientä korvausta siitä, koska mulla on erittäin iso taalapaino. Vastaavasti mä ostan indekseihin sorttijohdannaisia, vaikka mä uskon, että markkina voi nousta. Ihan vaan vakuutuksena. Ja kulta tavallaan on niin kuin jollain tavalla äärimmäinen vakuutus, ja kulta heijastuu suoraan näihin majoreiden kursseihin. Sillä tavoin, että kulta toimii huonosti silloin, kun markkina on epäselvä, mitä tapahtuu. Eli nyt on käynyt niin, että kun tavallaan meni sotakriisi ohi, niin kultahan kävi todella korkealla ja sen jälkeen se on tullut muutamassa tatalla alas. Mutta jos tapahtuu seuraava, jos tulee se tilanne, että tulee huono taloussykli ja Fed pivot, ja jos tulee 40-luvun toisinto, että tulee korkokäyrän kontrolli, ja jos käy niin, että tässä vaiheessa taala taipuu, niin silloin Barrick voi tuplata vaikka 2 kuukaudessa. Samaan aikaan Barrick maksaa osinkoa, silloin salkussaan siis iso osa maailman parhaista kultakaivoksista. Se on nimenomaan Tier 1 kultakaivoksia. Ja
Kullan siis, mä en itse en henkilökohtaisesti tiedä, mitä tälle käy, mutta mä uskon, että jossain vaiheessa seuraavan 2 vuoden aikana nämä kultamajorit tulee nousemaan merkittävästi. Siihen mennessä ne on maksanut osinkoa joka tapauksessa. Mä uskon, että kullalle tulee tämä mahdollinen stagflaatiopomppu, joka voi olla sitten merkittävä. Ja siinä vaiheessa kulta taas voi mennä ohi. Se voi mennä paremmin kuin öljyt ja tankkerit ja litiumit ja ihan mitkä vaan, koska se menee väkivaltaisesti silloin, kun markkina yhtäkkiä keksii, että hei, että reaalikorkojen tilanne, Fedin toiminta ja tavallaan tällainen niin kuin, ne ajurit, jotka ajaa samaan aikaan dollaria alas ja Yhdysvaltain taloutta alas ja samaan aikaan myöskin kuitenkin inflaatio pysyy aika korkealla. Me tullaan tilanteeseen, että joka tapauksessa Fedin voi joutua pakkorakoon, joka painaa taalaa alas ja kultaa ylös. Ja nyt jos tänään ollaan puhuttu aika paljon nimenomaan näistä hyödykeyhtiöistä, raaka-ainejutuista, niin ja sä näet niin kuin tällä hetkellä ison potentiaalin sille, niin kuin sanoit, supersyklille näissä, niin onko näin, että jos mennään tästä vaikka 5 vuotta eteenpäin, ja sun kiinnostus saattaakin kohdistua täysin johonkin eri sektoriin, vai onko sä nimenomaan erikoistunut näihin niin kuin raaka-aineisiin, vai muutatko sitä tässä niin kuin syklin mukaan, että minkä alan firmoista sä oot kiinnostunut? Ostin mä just Teslaa. Siellä on mielenkiintoinen tyyppi just. Muski. On se. Et siis niin kuin, hyvä kysymys sikäli, että ihmiset tähän fiksoituu. Niin kuin mä sanoin, että se vastustaja on siellä peilissä. Mutta kyllä mä henkilökohtaisesti yritän ajatella niin, että totta kai se, mihin uskoo, voi muuttua. Ja samalla, jos tulee selkeästi syklivaihde, niin kuin mä sanoin Freeportista, mä rupesin myymään sitä nousuun, koska mua rupesi pelottaa siellä korkealla. Mulla on korkean paikan kammo. Niin samalla lailla tulee nämä muutkin. Että jos joku, niin kuin ostin Alphabetia, ostin Amazonia, ostin Applea, ostin Netflixia, ostin Teslaa, joista nyt on myynyt pois Teslan tässä vaiheessa, kun se on noussut, on myynyt Alphabetin pois, Applen pois, kun on noussut. Mulla ei ole enää kuin hiukan Amazonia ja Netflixin myin pois. Mä oon melkein kaikki fangit myynyt pois, koska mä odotan sitä, että niitä saa halvemmalla. Mä uskon, että niitä saa halvemmalla. Mielenkiintoista. Eli tosiaankin sun lähestyminen markkinoihin on hyvin kaukana sitä indeksisijoittamisesta ja sulla on kova sijoitusaste, vaikka sä uskot, että nyt ehkä tullaankin alas tuolla sitten taas indeksien tasolla. Niin, aivan perverssi. Kyllä. Ja kuulostaa jännältä, mutta toi on mielenkiintoista, että niin kun täysin niin kuin erilaisella indeksit vähän niin kuin sivuun jättämällä voi löytää kuitenkin mielenkiintoisia keissejä. Ja ne voi tosiaan niin kuin tuottaa, kuten nähtiin noista kurssikraapeista, niin osa näistä yhtiöistä on mennyt täysin eri suuntaan. Ja nimenomaan tämä energiasektori, mistä olet paljon oikeastaan viimeiset 2 vuotta tuolla Twitterissä ainakin puhunut, niin on ollut se niin kuin suurin voittaja, jos katsotaan yksittäistä sektoria, niin tänä vuonna. Joo, että sehän oli niin kuin järkyttävä kauhea sotahan oli siis niin kuin siinä, jos siitä jotain hyvää piti etsiä, niin se oli hyvä energiasijoittajille. Että se oli siis niin kuin hirveä boosti, eli monet ilmiöt, niin kuin se kiihdytti niitä vuoden eteenpäin nopeammin. Sama mitä korona teki silloin oikeastaan kaikille tekkifirmoille. Joo. Samantyyppistä. Niin, hyvin vertauskohta tavallaan. Tuosta tulee tietysti mieleen se, että onko se riski nyt se, että nyt kun kaikilla energiafirmoilla on mennyt niin hyvin ja niiden tulokset kasvaa astronomista vauhtia ja kurssikäyrät on näyttänyt siltä, että ne menee pelkästään ylöspäin, niin onko riski myös sitten samalla tavalla, mitä teknologialle kävi nytten, kun se boosti loppui, niin että ne kurssit samalla tavalla lässähtää tässä sitten. Että jos niin kuin mietitään tällä vähän niin kuin disclaimerin näkökulmasta kanssa, että kun ollaan oltu aika härkämäisiä siihen suuntaan, niin jos mietitään vielä niitä riskejä tässä, niin miten sä sitä kommentoisit? Siis ainahan on siis riskejä. Eli tavallaan henkilökohtaisesti mä näen sen niin, että tällä hetkellä on suurempi riski, että tulee väkivaltainen bullin nousu johtuen kriisistä ja tiukkuudesta tietyissä asioissa. Eli että kysyntä ja tuotanto ei täsmää. Ja sitten voi tulla vielä niin kuin on menossa nämä sanktiot, et cetera. Mut energian kohdalla niin eihän se niin kuin pitkäjänteisesti tule pysymään samassa se hinta, mutta me tullaan tavallaan sellaiseen peruskysymykseen, että esimerkiksi Occidental,
Niin Occidentalin break-even on jossain 40 $40 per barreli. Puhutaan öljyn tuottajasta. Niin, joo, puhutaan öljyn tuottajasta. Ja mitä Warren Buffett on nurkannut hulluna, että sillähän on siis optiot mukaan lukien taitaa olla jo lähemmäs 30%, niin kuin, että yli 20% meni osakkeet, suorat osakkeet. Et käytännössä mä ymmärrän, miksi Uncle Warren ostaa sitä, koska Uncle Warren on niin kuin perinteinen sijoittaja, joka miettii varmasti myös projektioita. Hän tietää, että öljy ei ole aina kallis, mutta ei hänen ole pakko ikuisesti sitä omistaa. Hän saattaakin kyllä ostaa sen koko firman. Ja mä luulen, että hän ajattelee niin, että öljy tekee mitä öljy tekee, mutta Occidental parantaa juoksua koko ajan ja se tulee silti pysyä voitollisena, isosti voitollisena, vaikka öljy menisi 60. Ja sama moni kohta, jos ajatellaan energia-alan firmoja, niin kyllä ne voi mennä alas. Golar voi mennä alas, mutta mä en usko, että LNG-tarve menee alas. Eli yleensä se loppuviimeksi se supply demand voittaa. Eli markkina voi tehdä mitä vaan, mutta loppuviimeksi aito kysyntä tulee. No nyt jos joku kokee semmoisen purasun ja kiinnostuksen tämän tyyppistä sijoittamista kohtaan, mitä sä itse harrastat, niin kerro pikkasen siitä, että kuinka paljon paneutumista tämä vaatii, koska tosiaan, kuten sanoit, niin seuraat tosi tarkasti markkinoita, teet paljon kauppaa, mutta myös sitä tutkimusta, että paljon sulla menee päivässä aikaa keskimäärin tähän aktiiviseen sijoittamiseen ja siihen tutkimukseen. Nyt täytyy erottaa tavallaan kaksi asiaa. Mä oon kaikille sanonut, että mä maksaisin tästä, jos muuta kiellettäisiin tästä hommaa. että siis tää on niinku kiehtova peli. Tää on yksi maailman kiehtovimmista peleistä, jossa ei tule koskaan valmiiksi, eikä koskaan loppu oppiminen, ja koskaan ei kannata ylpistyä, koska turpaan tulee seuraavassa mutkassa tosi tanakasti. Et käytännössä niin mun päivä usein menee niin, koska mulla ei ole siis mitään muuta niin sanotusti päivätyötä. Mä teen tätä niin kuin pääsääntöisesti, pääasiallisesti. Niin mun työ on sitä esimerkiksi tänään, että mä oon herännyt aikaisin aamulla joskus 6 jälkeen. Sitten mä katson perusdatan, mitä kaikkea maailmassa tapahtuu. Sitten mä katson Twitterin, kommentoin, keskustelen, käyn läpi. Sitten mä teen kaikki perusasiat. Sitten mulla sattuu olemaan tämmöinen haastattelu ja tämän jälkeen mä lähden pelaan sakkia. Ja siinä välissä mä katson niitä markkinoita. Eli mun on vaikea sanoa, onko se työtä tai ei, koska mä välissä pystyn hoitamaan sen siltä osin, mutta sitten jos mä ajattelen taas, että milloin mä olen jossakin määrin kiinni tässä asiassa, niin se on varmaan aamu 6 yö 11. Siinä välissä mä teen sitten kaikkea muuta, mikä liittyy elämään. Mä oon käynyt tänään vetää loikkatreenit puistossa, koiran kanssa ulkona, nyt on tämä, sitten mä menen pelaan sakkia, sitten mulle tulee kaveri Barcelonasta ja hänen kanssaan mennään ehkä illalla juhliin, mutta samalla mä teen tätä töitä. Kyllä, paljon siihen menee aikaa kyllä, että kyllä mä sitten joskus, jos mä innostun, niin voi lukea 2 tuntia vaan jotakin. Kyllä, eli se on aika tämmöinen niin kuin kokonaisvaltainen lähestyminen markkinoihin. Se on vähän niin kuin koko ajan se puhelin ehkä polttelee siellä taskussa, että pitää tsekata jotain, että missä tietyt firmat menee ja mitä markkinoilla tapahtuu. Et itse voin aika hyvin allekirjoittaa, että varmaan meillä kaikilla aika usein se puhelin nousee taskusta ja kurkataan, että mitä markkina tekee. Ja tavallaan se täytyy muistaa, että se ei myöskään ole turhaa. Että jos pelaa aikaikkunoilla, jotka sisältää myös se intraday, niin se on ihan perusteltu. Et ei niitä voi jättää makaan niitä positioita, varsinkin jos niissä on isompi riski. Et mulla harvoin on isoja intraday-ajatuksella olevia positioita, mutta mulla esimerkiksi voi tulla, mulla tulee ehkä keskimäärin, tähän mä sanoisin, 15-20 kauppaa joka päivä läpi vuoden, kaikkina päivinä. Niin siitä tulee siis tuhansia kauppoja vuodessa, josta seuraa se, että niin kuin kyllä siellä on lyhyitäkin aikaikkunoita paljon. No ehkä vielä viimeisenä kysymyksenä, kun lopetellaan jaksoa, niin palataan tuolta ehkä sun kulmauksesta takaisin tänne niin kuin indeksisijoittajan kulmaukseen. Ja kun seuraat niin tarkasti kuitenkin markkinoita, makroa ja kaikkea, mitä tässä ympärillä tapahtuu, niin milloin indeksisijoittajan nyt kannattaa ostaa markkinoita? Vai kannattaako odottaa, mitä indeksisijoittajan pitäisi tehdä tässä tilanteessa, missä nyt tällä hetkellä ollaan maailmalla ja markkinoilla? Oikeastaan siihen pitää lähteä tuohon kysymykseen vastaan sillä tavalla, että niin kuin näillä perinteisillä sijoitusjargonin klassisilla, mitä aina sanotaan, että milloin tarvitset rahasi ja minkä verran sinulla on kiinni ja tarvitsetko niitä huomenna ja voitko menettää ne kaiken ja kaiken tämä. Mutta siis, että sisältäkää tämä tähän vastaukseen. Mutta siis mun henkilökohtainen usko on se, että mä en ostaisi isolla rahalla indeksiä nyt, vaan mun mielestä ne indeksit sisältää liian paljon
sellaista riskiä, jonka toteutumisen todennäköisyys on mielestäni korkea. Eli mä pidän hyvin mahdollisena, vaikka olen osakkeissa, mutta en indekseissä. Mä olen sorttina indekseissä. Niin se kuvaa mun näkemystä, että tankkerit voi tuplata samaan aikaan, kun indeksi voi tulla alas 20%. Se on hauskaa, että nyt kun miettii sitä, että sun näkemys, sä oot enemmän nimenomaan sieltä fundapuolella ja sä oot sitä mieltä, että indeksit on nyt ehkä vähän niin kuin huonossa jamassa tällä hetkellä. Ja nyt kun me täällä ollaan niin kuin teknistä kulmaa aika paljon katsottu, niin Jukka on varmaan ihan tarkoituksenomaisestikin laittanut tuossa slaidin tonne taustalle. Eli nyt teknisestikin ottaen mehän ollaan vähän ikävässä tilanteessa tuolla, eikö vaan? Joo, kyllä mä itse näkisin tällä hetkellä ainakin, että se riski sille indeksien kääntymiselle alas tässä kohtaa, missä nyt tällä hetkellä ollaan SP500 4300 kohdalla, niin on äärimmäisen suuri. Tai sanotaan näin, että jos indeksit kääntyy alaspäin, niin sen olettaisi tapahtuvan aika lähellä tätä pistettä, missä tällä hetkellä ollaan. Ja nyt ollaan menossa kanssa, jos katsotaan ihan kausivaihtelun kautta, niin tähän vuoden historiallisesti heikoimpaan jaksoon mennään syys-lokakuuhun. Eli tosiaankin, jos niitä myyjiä tulee löytymään tuolla markkinalla, niin sen olettaisi tapahtuvan näillä kohden. Ja kuten sanoit, niin ehkä se tuottoriskisuhde just tässä kohtaa ei ole siellä long-puolella, vaan se on ennemminkin tässä kohtaa ehkä kääntymässä jopa sen shorttipuolen eduksi, ainakin lyhyellä aikavälillä. Sitten taas, jos käy niin, että tässä seuraavan parin kuukauden aikana indeksit ei juuri laske mihinkään, vaan stabilisoidutaan näille tasoille, niin sen jälkeen mä taas niin kuin näkisin, että on hyvä mahdollisuus siihen, että nähdään se vuoden lopun ralli, vuoden alun ralli mahdollisesti. Päästään tuon 200 liukuan keskiarvon yläpuolelle ja siten ehkä alettaisiin vahvistamaan taas sitä teesiä, että ollaan siirrytty uuteen niin kuin härkämäisempään vaiheeseen tuolla markkinoilla. Mutta tosiaankin lyhyellä aikavälillä on pakko olla pikkasen negatiivinen, mutta oma oletus on se, että se pohja ehkä tähän sykliin ja tähän karhumarkkinaan tehtiin jo. Joo. Kiitoksia Jarmon vierailusta. Tämä on ollut todella mielenkiintoista jutella taas uudenlaisen ja erilaisen sijoittajan kanssa, koska mehän Jukan kanssa täällä jutellaan keskenämme joka viikko ja nämä on näitä samoja juttuja aina, mutta kiva, että me nähtiin nyt niin kuin tavallaan sunkin tapa lähestyä markkinoita ja ne, ketkä on kiinnostunut Jarmon jutuista, niin kannattaa ehdottomasti mennä Twitteriin seuraamaan Jarmo Freemania. Eli hänhän siellä aika aktiivisestikin twiittailee nimenomaan näistä tankkereista ja muistaakseni jotain uraanitviittejäkin silloin tällöin. Ja koko skene ja kaikkea siltä välillä. Just näin. Hei, samat vanhat tutut jutut taas, eli pistäkää peukkua, jos tämä jaksolle teemme sitä hyvä. Pistäkää kommentti, että ketä haluaisitte nähdä haastattelumerkeistä täällä Traders Clubin puolella. Pistäkää kanava tilaukseen, jos ette ole sitä vielä tehnyt. Ja me nähdään ensi viikolla ihan normaaliin tapaan. Kiitoksia Jarmolle ja moi moi. Kiitos. Moro.